Tervehdys kaikille. Taas mennään. Mättöillan viimeisiä matseja striimataan. Joo. ST:tä täällä. Täällä oli kuulemma Säfä Vitosta, mutta... Täällä oli Säfä Vitosta ja GG-täkin, mutta nyt ne näköjään pelattiin tuolla sivupisteellä ja... Joo. Nyt vaan striimaillaan täällä vähän ST:tä ja... Näillä mennään, mitä on. No, sama winners final niinku parina viime kertanakin. Näin on. Se on taas winners finals Nisma vastaan Dynamite Beat, ihan kun mä olisin nähnyt tämän jossain aikaisemminkin. Joo. Ja tää nyt pari-kolme kertaa tullut tässä, tai oikeastaan melkein... Olisiko niinku yhden kerran ei ollut, mutta se oli silloin, kun Nisma ei ollut paikalla. Näin on. Mut tiukkoja matseja oli viime viikolla ja Petehän meinas resettaa bracketinkin, siis toissa viikolla. Et nyt katsotaan sit miten menee. Onks se taas Honda Ryu? Honda Ryu tai... Honda Ryu. En mä tiedä aloittaa, yrittääks se aloittaa tällä digillä siinä ekana, mutta en mä tiedä. Vaikea sanoa. Tulipallo matchup on kyllä aika niinku oikeesti aika vittumainen Hondalle. Oha se. On. Täällä nyt ainakaan, joo, se on ihan suoraan ryhdy, ei siinä mitään kysymystäkään. No niin, katsotaan, mitä menee täällä. Niin, täällä matsi on. Matsi menee. Elikä. No, cross-up lähti, Honda ei lähti. Voitte varmaan tehdä oitsoa, mutta Ryu heittikin. Me oltiin tässä vähän jäljessä, katsottiin vähän väärästä. Joo, oltiin jäljessä. Joo, niin joo. Toka erä. No niin, elikä. Headbuttin siinä on ottaa. Taas löydetty Hondan hienoin liike, toi standing HK, tai forward HK. Pitää niinkö Peten olla valmis näihin tuplahyppyihin, mitä toi Nisma viljelee viime viikolla hirveesti. Tuplahyppy, nyt ei tuu tuplahyppy, vaan nyt tulee tuplahyppy. Nyt oli triplahyppy. Triplahyppy. Ui. Ei hitsi, se ensimmäinen hitti nappas sillä. Voi voi. No. Oli. Tosiaan tää on winners finali vasta, että meillä on loser bracketissa, meillä on todennäköisesti, meillä on loser bracketissa Ruksa vastaan. Näin on. Yks uusi pelaaja ja sieltä kulu kirosanoja taas. Niin, no. Se on se, että kun Oitsa napsahtaa, niin... Noitse napsahtaa, niin se on stunni aika nopeesti, ja näin kävi. No niin, katsotaan, aloittaako. No niin, aloitettiin Batslamilla. Selkeästikin multa opittu taako tää Batslam starteri. Mä sitä viljelen aika paljon. Okei, okay. Standing ground. Okei, okay. No niin, nyt lähtee Oitso. Ei tullut toista. No nyt ei tullut Oitsoo. Hyvä tuli normi heitto, tulee haleja. Ja kirosanat lentee. Voi. Pats pääs suoraan headbuttiin. No niin, nyt ilmataan, se oli ihan jees. Tää vaan rohkeesti zonettaa tää. No niin, taas. Siinä oli triplahyppy taas. Nisma kyllä jahtaa aika lujaa, Pete juoksee karkuun. Nyt on kyllä vähän huono hyvä, tilanne. Hyvä, okei, se on ihan hyvä. Jollain saa kuitenkin checkout tuon tuplan. Odotetaan tässä. Ja taas. Niin, okei, Pete on valmiimpi. Hyvä, 1-1. No, Nisman tarvii tehdä ei jotain. Ei, sori, mä oon 1-1 edellä. Erissäin peleissä. Oi. Taas halataan. Hyvä GP. Voi, headbutti nappaa. Nyt ei Nisman periaatteessa tarvitsisi tehdä paljon mitään, mutta... Päättää kuitenkin mennä sisään ineen vähän liikaakin tässä. Se on kaikki kiinni tästä. Joo. Voi. Ykkösviippi. Elikkä 2-0 Nismalle kuitenkin tässä ollut. 2-0. Sitä tapahtui jotain adaptaatioa tässä. Niinkö pikkuhiljaa toi Pete checkaa noit niinkö hyppyy paremmin tatsia ilman normaaleilla, mut pitää vaan saada se...
siellä, joo. Sieltä kuuluu, ei tule DP:tä. Niin, ei tule DP:tä. Okei, sit koitettiin taas tehdä Oitsho, olikin vaan Hard Punch. Nää on tämmösiä henkimaailman mysteereitä, että mikä liike se tulee. Taas se tuplahyppy, tsekkaa se jollain, tee jotain. Ja no niin, nyt se koitikaa tehdä. Sieltä. Se Mondallakin on superi. Voi voi voi. Jabittaa perseeseen. Okei, se. No niin, hyvä reversal heikko. Niitin, crouching ankoon. Koi! Miltäs? Tos koi. Nyt on pete huonossa. Ja ei, sieltä. Joo, nappaa. Ja tikku lentää, tikku lentää. Joo, ei se oo hauskaa. Mä en nähny koko Hondan sijoittajan, mutta jotain se sano kundosseista. Mut se on Ruksa ja Doomi. Ruksa ja Doomi. Joo. Mä laitan paikoille ja kuntien. Siellä on. Mikä 3-0. Niin, losers puolelle mennään. Kaikki viedään. Ensin vietiin F3. Niin, kaikki viedään. Täältä vietiin ensin näytön ohjaimet, että nyt ei kellokaan näy tuolla seinällä. Näin, no ei me pystytä niinku ajassakaan enää perillä täällä. Mut hei, kaikki ihmiset, jotka saattaa seurata, mikä on viikon kuluttua viikonloppuna? Porissa. Niin joo. Luminyrkki. Semmonen on. Sinne kaikki. Tarkemmat tiedot löytyy ihan Googleen käyttämällä. Luminyrkki Pori hakuun. Video B-square. No niin, mut nyt. Jaha, täällä on. Valkataan top tieriä näin mä. Rogia vaan. Okei. Okay. Doomi jatkaa tutulla linjalla, huilee ja... Doomi on oikeesti pelannut hyvin, se pisti Nisman aika tiukoille tossa aiemmin. Olkoonkin, että Guile on semmonen ultimaattinen... Counterpikki. Joo, ultimaattinen counterpikki, mut silti. Nyt kun on parissa. No. Se oli kyllä väkivaltainen treidi. Ruksalkin pitäis olla se, että pitäis oppii nää heitto-luukit. Tyykkinen flashkick. Taulu ihan selkeä niin. Guile päivä. Kaikki pelaa Guilella. Mäkin pelasin Guilella S5. Sit hävisin koko Shadyn. Dipsonille. No niin. Flashkick. Näyttää vähän. Näyttää Doomin peliltä tää. Doomi nappaa. Jaha. Ei päivitetty World of Tanksia tänään. No joo, Doomi on... Aloittaa heti flashkickillä. Riskimies. Noniin, sieltä tulee flashkickiä. No mikä siinä, jos flashkickiä ei kukaan rango, niin... Superi on valmiina. Kovasti peittää sen nyt, mutta nyt ei ollut valmiina flashkickiä. Okei, nyt sieltä tuli rankas. Tää on ihan psyykkisenä tää. Okei, Ruksaa viimein Ines. Oi. Itse asiassa toi flashkickki pelasti sen vielä. Okei. Sieltä tullaan. Koitettiin tehdä flashkickia, tulikin jumping LK. Kovaa chiflamaa. Noniin, kummallakin superi.
peliin haettiin sitä ihan selkeästi. No niin, nyt! Aika maaginen ajoitus. Ruksa taistelee vastaan. No niin, taas! Tänään myös GG:ssä ei Rukseen voi muuttaa. Doomius on vaan päättänyt, että nyt tehdään flash-kickejä. Taas. Ihan käsittämättömiä flash-kickejä. No niin, lisää flash-kickejä. Flash-kick. Okei. Okay. Sonic Boom. Flash-kick. Nyt. Nyt. Nyt se ei taas tuu sieltä. Tää on ihan hyvä mic-kick. Oi oi. No nyt se tuli rankaisu siihen, viimein. Siinä olisi ollut superin paikka. Tää on tiukka tilanne. No niin. Joo, ei siinä mitään. Crouching medicalla vedettiin loppu. Kyllä, se on 2-0. 2-0 Doomille. 2-0 Doomille, kyllä. Ja niin. Nyt ollaan vähän varovaisempia, aloitettiin Boomilla matsi. No niin, nyt. Nyt se trolli. Ei menny. Keskitytty liikaa GG:n pelaamiseen selkeästi. No. Flash kick the game. Doomi on aika hyvässä tilanteessa. Siinä me on hyvä. No niin, nyt! Nyt tulee rankas ja kato tuota vaihtoa. No niin, siellä. Tämä on tilanne. Bokserilla. Voitettiin flashkikata varmaankin, mutta... Mutta tilaa päästä pois nurkasta. Joo. Tää on vielä ihan Doomin hallinnassa tää setti. No niin, nyt sieltä alkaa tulemaan. Se voi äkkiä muuttua. Okei, puumeihin kävellään nyt tässä paraikaa. Huilella on ollut superi kyllä aika monesti, mutta sitä ei ole kyllä koskaan toistaiseksi näkynyt. Se on kyllä... Ui, siinä on sellaista flashkickia, mutta ei niin tullut. Ei ollut valmiina. Tiukka tilanne. No niin. Lähinnä superi voi pelastaa tuon. Ja se oli siinä. Wolf of Throw. 3-0 ja mä pelaan no. Sitten varmaan seuraavaksi niin. Doomia vastaan. Eikö? Doomia vastaan mä pelaat. Pelaa. Pete voi tulla selostelemaan jos haluaa. No. Terve katsojat. Niin, se on. Pete tässä. Mä hävin tuolle tismalle joka vitun kerran, ei vaan voi mitään. No joo, tässä on kolme katsoja. Se on se Herbalifein toinen niin kuin linja, tai se tuotelinja, Honda Life. Maistuu varmaan ihan yhtä hyvää. Vähän yllättynyt, mä luulin, että... No... Se tulis taas DJ. Onks... Ehkä se pelaa enemmän. Onks... Mun mielestä DJ ei oo ees niinku ihan paha. Siis niinku tätä Ryu nyt ei sekään oo paha. Paha match, mut siis ei DJkään oo sillä. Joo. Niin kai mä tykkään nyt pelata Ryu. En mä tiedä. Se on niinku... syyttää DJ:tä siitä Strugglesta. Eikö DJ:llä yhtään Strugglesta? Onks DJ:llä edes mitään hirmu pahoja matchuppeja? Ei kai. Silloin tuli paljon DP ja... Ei. Ei mitä sulla varmaan mitään huonoa. Varmaan joku Oldsakat jos kukaan. Joo. Niin. Se hahmo on parempi, jolla on paremmat versiot kaikesta, mitä sillä on. Niin. Se vähän mennään. Tää näyttää kyllä aika huonolta tolle.
Joo, ei se oikein päästä. Kulakille. Mikähän siinä nyt on vikana? Ai, siitä tuli taas. Fleskikkiä tuli taas ja... Noniin. Siinä pidettiin ihan hyvin tälläin nurkassakin, hyvällä etäisyydellä. Siis se ongelma tässä on mun mielestä se, että kullakin tarvitsee tarpeeksi liikaa. Se ei hae mitään heittoa jotain mitään tavalla, se yrittää pelata silleen rehtiä Street Fighteriin. Mut tää on ST, tässä ei pelata meistä. No nyt tulee se DJ sieltä. No niin, taas yhdessä. Niin no. Täällä on väkeä, jotka ei scumbagää. Niinku minä. Mä en scumbagää yhtään. Niin scumbagää yhtään, pelaat hoppaa. Okei, okay, man. Selvä. Se on pelin reilu hahmo. Ei. Noniin. Mitäs peli se on oikeesti reilu hahmo? On tässä. Mä voin pelata sua vastaan old gammyä, se on aika reilu. Old gammyä? Niin. Okei. Okay. Tai old DJ:tä. Sekin on reilu. Se on. Älä niin, on se Machine Gun Upperi, sillä se voi antia erota. On. Se on, sillä on kuolemattomuuksia siinä. Luulin vaan, että on sitä niinku yhtä komboita maailmassa, joka kolme ihmistä saa tehdä. Varten. Close on, tai Machine Gun Upperi, se on ihan täysin. Se on. Se on mahdoton tehdä. Se vaan on se, että kaikki sen, että ainoa asia, mikä sillä on parempaa nappien suhteen, on se, että Crouching Medikka on kanseloitavissa. Mutta kaikissa muista napeissa on huonommat hitboxit, hitaampi startupia. Mitä? Siis crouching medium punch. Se on kanseloitavissa. New DJ:llä ei ole kanseloitavissa. Parempi hieman sen. Lappi. Ooo, ei anti järjetty. Sujuu kyllä jonkun verran paremmin. Ei se mitään uudestaan. Miks tää nyt 1-1? Joo, taitaa olla. Siinä oli oikeanopisesti crossukka heitto vaan. Joo. Kombo oli ihan vaikein, tehdä vaan heitto. Ainakin teen niin. Noi. Se tää okei, ei anti erottu oikein millään. Se voi sitä crouching hoopeta tehdä, jos ei niinku flash kickki lähde. Joo, se on tosi hyvä. Tai summer kickkiä. Sekin on hyvä uutta. Saatiin lehtää. Taas. Taas jotain sisään, joo. Tässä on kyllä aika vaikea antaa, mä hyvin tosi nopeita. Joo, sen takia voi käyttää joita, jotkut voi käyttää nappeja. Niin, vai tässä on joku hankala, että sillä on häntä. Hyvin, se on mennyt, mä olin liian vahve, pitää tehdä DP. Ja tee tuu DP, että sitten sä häviin, tiu. Vittu. Siihen se on joka kerta mennyt dismalle. Saa antaa, onkaan DP kuolla. Pelaa sitä Bisonia niin, et voi tehdä mitään. Ja sillä voi voittaa sitä matchupia, se on ihan hävitty. Ihan maailman kanssa. Joo, kuule, tuntui huomattavasti paljon paremmin pelaavan tätä. Mä toisaalta vähän yllätty, koska se antoi... No niin, nyt sieltä tuli se. Nyt tuli vähän aika. Hei, jos on Siellä on vielä aika helppoa. Koitettiin. Kolme jäviä hapkikset. Ja toista hapkikset. Mikä hyvä lämpö. Noniin. Se oli oikeastaan aika... Julmasti vaan käveli sisään ja skuuttas. Yleensä tommosessa tilanteessa mä oon ite koittanut mennä tehdä samaa, niin mut on ite heitetty. Tossa tommosessa tilanteessa, että alan käveleen eteenpäin heittääkseni, niin tulee. Noni, backbreaker tuli vaan. Oi. Come on.
molemmin puolin samanlaista taktiikkaa, että heittää tuli paljon antaa ne juuri alle. Ei! Stuffa superi, mut jäi sitten tuijottaa sitä, että mitä tässä tapahtuu. Sä voisit kyllä... Sun pitäis kyllä... Sä voisit pelata kyllä vähän paremmin, niin nähdään sen isomman geni. Se on hehkuttanut sitä, että sillä on hyvä geni. Että sä voisit pelata vähän paremmin sitä peliä, niin nähdään sen isomman geni. Sitä se hehkutti, että kun ei tarvi pelata... Se ei oo niin helppoa. Ei oikeesti oo. TP on tosi vaikea mennä ulos sieltä. Sä voit pelata semmoista hamoa kuin Honda, niin voi tehdä Batslamin. Sä puhuit comeback pelaamisesta, mut sit sä et halua pelata Hondaa. Rajasi kaikelle. Jaha, jop, Antti Air. Puni. Okay. Reversal boom. Ja... Tuleeko hyvä? Brain trappi superi. Noni. Vähän huono tää Doomin tilanne tässä. Tää alko hyvin, mut sitten tää DJ Pikki kyllä näyttää siltä, että... Joo. Niin voi oikein toimia. Tää toimii. Tää on varmaan vaan semmonen tutumpi. Semmonen kampimpi hahmo. Silläkin on paljon väliä. Noniin, heitti. Tää on kyllä... Okei, okay. Antti järjettiin Javilla. Mitä noin vähän lämää heitosta? Ja superi tuli. Se oli siinä. Se oli sitten. Superi vei. Aika tiukaksi meni, mutta... Se oli kuitenkin 3-1 kulakille. Mä nyt laittaa kulakin bodybagiin, niin pääsen taas häviin Nismalle. No niin, eli Pete vastaa Kulakon seuraava matchup. Joo. Peli onkin jo alkanut tässä. Tää on rehdisti. Supercrossuppaa. Päässä on tiheä heittoa ja se oli eka matsi jo. Tuota. Tämmönen. Okei, okay, elikkä fightettiin Ryuhun, ei anti-airat, kun taas... Tää on huono juttu olla Bisonia vastaan nurkassa. Ei, sissorit. Sissoreilla leikitään, ja se ei tullu. Oho! No niin, nyt vihdoinkin saatiin joku mahku. Voittiin overheadillä tulla häröilemään. Ei! Huono. Double KO. Kumpikaan ei saa erää. Tässä pelissä ei tasapelejä tule. Tatsia. No niin, tää näyttää yllättävän hyvältä. Se on harjoiteltu, kun tulee tommosia. Niin. Niin,
laitti DP tuli Reversalia niinku peskeiskeen senaan. Tällähän on niinku harjoiteltu selkeesti. Hadouken! Sissori. Sissorilla koitetaan. Koitettiin heittää. Ei. Tää on liian tiukkaa. Ei. No niin, nyt isän saa pressureja ja jostain kummasta sitä syötiin. Sissa nyt heti suoraan. Tiedä. Tee se heittävää. Tee se heittävää, kun ollaan. Ryuselkeski toimii paremmin. Mutta... Okei, okay, mä lähden niin tulemaan sisään taas. Voit niin edes DPtä selkeästikin ei tuli ulos. Taas sissoreilla sisään. Tää on kyllä vähän tämmönen erä. Ja nyt ollaan kuollut. Treini. Voittiin selkeästi DP:tä, kuitenkin tulipallo viimein. No niin, cross-up ratsia tulee. Katsii vaan tehdä se heitto. Ei, no niin, cross-up. Bison ei voi tehdä mitään cross-upille, katsii. Nyt tuli se DP, mutta se olikin just sopivasti pasetettu, ettei se DP ole. No niin, nyt. Kuinka tiipiä saa? Koitetaan tehdä jotain liian hienoa täällä. Okei, nyt sieltä oli tulossa Solar Plexus panse, mikä koettiin heittää, mutta liian myöhäistä. Eli 3-0. 3-0 Petelle. Se on sitten Nisma-Pete. Nisma-Pete. Not my life. Teillä ei jotain liian hienoa. Crossupin jälkeen, jos mä oon koittanut hakata sitä heittoa, niin... Näin on. Joo, mut nyt mennään. Taas GF Grand Finals, Nisma Dynamite Beat. Joo. Ties kuinka monetta kertaa peräkkäin. Juu, elikkäs. Honda vastarjo. The Classic. Ja nyt Pete, nyt sitä adaptaa. No niin, heti lähdetään. Ui, se oli joku hieno kiinnittää. Se olisi, otettiin sen tehdä setupei. Ui, hyvä DP. Tos koi. Ui, tupla DP, no niin hyvä. LP DP tuohon raakissa. No niin, nyt. Nyt löys välin sieltä. Voisin chopata. Okei, nyt se... Niiti superi. Selkeesti kuulin, että sieltä... Kuulin, että siellä koitettiin ja siihen niinku Pete-Fyberiin tehdä sitä. Mut ST:n hienoin feature on se, että se syö sun inputteja ihan valehtelematta, jos sen Super Flashin aikana. Että se vaikeuttaa asioiden mässäämistä. Ui, stun! Siellä on saanut kovemmankin kombo. Täällä muutkin haamot stunnaa kuin vaan Honda näemmä. Nyt Pete näkee nää tuplahypyn, se on hyvä. Vaan se TP, ai nyt on tosi palottava tilanne. Joo, tosin tässä tuli heti että heti kun koitettiin tällain ennakkoon tuplahyppyä tehdä jotain, niin sieltä... On hyvä luoja! Kato! That damage.
that damage, son. Oi, se kun se napsahtaa, niin se on vaan... Se on ihan järkyttävästi tullut. Honda se vaan hehkuttaa, kuinka hyvät kundoshit sillä on. Mä en tiedä, miksi se voittopuete riuta vastaan on sitä kundoshehkutusta, mutta... Tismo on nyt löytänyt tän forward harkkikin. Se on oikeesti aika viheliäinen nappi. Kun... Taas. Se oli kyllä aika. Okei. Honda lentää. Ui, se overhead nappaa. Se oli hyvä. No niin, kerrankin Pete onnistui. Se näytti siltä, että Honda blokkaa, mutta se ei blokannutkaan. Ei. Siinä on tullut DT. Ai, mikä toi Tatsu oli? Voi hyvä luoja. Nyt lähtee. Ja taas. Pääkallo. Se on semmoista. Syöt... elämäsi, kun syöt yhden Oichon. Ai, taas hiffattu ilmataan. No niin, nyt sitä. Hyvä, se nappaa, yritit todella suhteen. Okei, hyvä! Yksi tunni ja nyt! No niin! Me ollaan siinä pelissä vielä mukana, no niin, yksi. Lievästi puolueellista selostusta, mut hei. Älä nyt. Honda on hyvä hahmo. Come on, Pete, nyt. Mitä? Nyt resetetään tää brakettia. Siis se oli näppärää. Kyllä mä resetin hyväksyn, mutta Hondan häviö ja mä en hyväksy. Toi on kyllä hauskaa, kun väki selkeästikin lukee se headbutti, että nyt hypätään taakse ja sit se vaan tulee sieltä. Ei voinut mitään. Ai taas ilmavarainen ilmatatsu, mä en tiedä mitä se hakee. Suurimman osan ajasta, kun tuolta tulee toi se koura sun, niin se on, yleensä se on yritys tehdä noin handsit. Standing light kick nappas headbuttin, näikö se? Joo, se on. Sitä se tekee. Ei headbuttissa ole. Ei headbutti ole kovinkaan. Hyvä. Ei torjunut cross-upia. Noniin, vähän liikaa näitä ilmatatsui tas. Eikä... Pitäis vaan vähän rauhallisempi ottaa toi neutraali, kun se on etupäällä. Hyvää, Pete. Mä en tiedä mitä se tehottiin mashata. Jotain sitten tehottiin mashata. Varmaan Oicho. Sitä ne kaikki Hondat mässää siinäkin joo, taas. No niin, just. Tää on niinkö SF. Kaks teetistä. Ui. Koitettiin setupiin, mutta Ryu heittikin. Oi, ja sweepi nappaa. Oi. Sweepi nappaa. Se on... On se julmaa. Forwards HK. Hyvä nappi. Korjaantuu myös heitoksi sitten, jos... Niin. Headbutt, kantiaer. No niin, hyvä ilmataatsu. Mitä siinä vaan mässättiin heikko väliin? Koitettiin. Okei, mutta ei se hirveesti haitannut. Hyvä ilmataatsu pois kulmasta. Nyt tulee tuplahyppy. Mä tiesin sen tuplahypyn ja... Ja se on Nisman... Ottelupallo. On Nisman ottelupallo on tässä. Niin, hyvä heitto. Ei tätä vielä oo hävitty. Hyvä heitto taas empty jump. Pehmetetty heitot hyvin toistuu. Oliks se jumping jab, mikä siin minkä... Joo, ja headbutt nappaa taaksepäin ilmataan. Sweepi. Nyt on pelottava tilanne. Ja Oitso on tuolta rangeltä. Miks? Nyt tuli kuolema. Kali. Ja kuolema. Mitään ei voinut tehdä. Se on niinkö siinä. Mitään ei voi tehdä. Se on niinkö... Taas, Nisman tyrannia jatkuu täällä. Niin. Nisman tyrannia jatkuu. Se on se lopetan ästeen. Se on se Hondan miksu. Kuolema tai kuolema. Se on miksuppi. Kuolema tai kuolema. On se julmaa, ei vaan niinkään. Meillä on tässä vielä puoli tuntia aikaa, että no. Mitäs tehdään? Mehän voitais pelata vaikka S5 kasvua, tästä on jotain. Mä voisin pelata S. Joo.
Voi voi. Matalalla on tunnelmat tässä, mutta ei tämä laittava tässä kyys kasuaali tulille. Voitti GG, oliks se Satsu vai toi Ruksa finalisti? Joo. No me voitais pelata tos Doomin kanssa vielä vähän kasuaalit ja te voitte ihastella mun Laura pelaamista.